Morjens ja tervetuloa videolle. Ase on Sako AV ja piiputettu 340 Veterpi Magnumiksi ja on lataillut siihen nyt patruunoita tuossa ja Barnesin 160 graininen on luoti ja ajatus on nyt koittaa, että kuinka tämä käy noinkin kevyellä luodilla sitten, että tarkoitus olisi sitten sillä ehkä vaikka mettästellä kaurista. Tällainen tultuu sitten vähän pidemmällekin ampumahan ja suora lentoratainen kuin on. Että mittarin läpi ei ole ammuttu, mutta kyllä pitäisi nopeudet olla tietysti tuonne 1000 paremmalla puolella. Mutta kokeillaan. Ensimmäinen reikä ainakin tuli juuri sinne, mihinkä oli sen ajatellutkin tulevan. Tämä piippuhan on niin ohkainen, niin kuin mehupilli, että mielensä sen antaa aina hetken jähtyä, vaikka nyt toki pakkausta 12 astetta onkin. Voisihan tässä käydä taulullakin toki tässä välissä. Sais vähän nämä kelit lämmetä, niin tämä voisi olla hieman mielekkäämpää, vaikka kyllähän tämä nytkin on aivan lystikästä. Joo, ensimmäinen reikä on siinä. Siihen kun saisi taottua nuo loputkin, niin aika tyytyväinen olisi. No ei mitään, jatketaan. Ei se nyt ihan samaan mennyt kyllä, mutta ehkä ihan jees. Auto meni ohi. Mä ajattelin, tuleeko joku vielä kans tänne värjöttelemään, mutta ei tainnut tulla. Joo. Eli tässä on ollut mulla on ollut Leopoldin kiikari tässä ja ihan perus 390 ja ollut kyllä sillä lailla hyvä kiikari, että kun sen on kerran kohdistanut, niin ei ole tarvinnut säätöihin sattua ja varmasti hintalaatuisuuri on kohdallaan Leopoldissa. Mutta siinä tietysti hämäräominaisuuksia ei ole minkäänlaisia, että ja se on tullut tuossa syksyn aikana huomattua ja sitten mietin tässä kauan aikaa, että pitäisi tähän joku kiikari laittaa ja joku hieman valovoimaisempi. Ja asehan on tietysti rekyiltään sellainen, että ihan mitä vaan ei voi laittaa, koska silmänetäisyys ei tule riittämään. Että mullakin olisi ollut siellä ylimääräisenä
kaapissa. Saisinkin 3-12 5-6, mutta ei riitä silmänetäisyys. Ja jotakin muitakin tähtäimiä sieltä löytyy, mutta kaikissa on lyhyt silmänetäisyys. Niin päädyin sitten kokeilemaan tätä vektoria. Eli tässä on nyt vektorin kontinentaali 2-12 kertaa 50. Ja tässä luvataan ainakin, että on suorennuksesta riippumatta niin noin 10 sentin silmänetäisyys. Ja tämä on nyt ollut tässä päällä sellaisen, se oikein tarkkoja ollaan, niin 22 laukausta ja hyvin on pysynyt kohdallansa ja tottelu on noita säätöjä hyvin. Ja, että erittäin tyytyväinen ainakin tähän asti, että pintalaatuisuus on kyllä hyvinkin kohdallansa. Tässä kun puhun tästä silmänetäisyydestä, että kuinka tärkeä se on ja pitää olla 10 sentin silmänetäisyys ja näin, niin sehän ei ole toki ratkaiseva. On se toki sillä lailla, että ei tule silmäkulmahan tämä kiikari, mutta ratkaisevinta on tietysti se, että se kiikari myös kestää tämän rekyylin. Tässä on niin kuin rekyylivoimina, jos lasketaan, niin noin tuplat 9362. Ja silloin kun mä tätä kiikaria tähän uumoilin, tai oikeastaan tämä taisi jo mulla olla, niin vektorin valmistajalta vielä panin sähköpostia ja kyselin, että kun ne lupaa tälle 338 Lapua Magnum kestävyyden, että kestääkö tämä 340 Veterby Magnumin. Sieltä meni muutama päivä ja tuli kiitos yhteydenotosta ja emme suosittele kyseistä kiikaria 340 sen rekyylivoimien takia. No siinä se nyt kumminkin on ja ainakin tähän asti on kestänyt mainiosti, että toivottavasti kestää jatkoskin. Tässä on tukkina Sako Fiberglassi ja tämä on Macmillanin valmistama lasikuitutukki ja hyvä tukki on ollut. Ei ole mikään lötkö eikä letku. Tietenkään, kun se nyt lasikuitua on. Ja tarkkuudesta sen verran, että mun nyt täällä latailu, tai nyt tehdaspatruunalla se oli aika surkia tämä käynti. Jännä, että ne olikin niin surkia se käynti, mutta se oli oikeasti surkia. Kyllähän se nyt kämmenen kokoista läjää teki, mutta sehän nyt ei riitä. Niin nyt kun on sitten itse lataamalla ladannut, mä oon ladannut Sierraa ja Winchesterin failsafea löytyy vanhasta varastosta ja nyt sitten tätä 160 gradista Barnesia, niin tämä on sellainen Moan-ase, eli 3 laukauksella saa sellaisen, no parhaiten ehkä 26 milliä, mutta niin siinä 30 millin kieppeissä pyörii se 3 laukauksen kasa ja sitten jos on ampunut pienillä tauolla jonkun 5 laukausta, niin no, matka on tosiaan 100 metriä tässä koko ajan kun puhutaan, niin sitten se on 140-45 milliä, mutta niin omasta mielestä se on kyllä ihan hyvä tällaiselle kevyelle piippuiselle kiväärille tässä kaliberissa. Tämä on tämä kaliberihän on Roy Weatherby 1963 julkaissut ja tarkoituksena hänellä oli lyödä tämä 338 Winchester Magnumi laudalta, joka on julkaistu 1958, jos oikein muistan. Ja kyllähän tietysti enemmän potkua on kuin siinä Winchester Magnumissa. Ja sitten joita nyt joulet kiinnostaa, niin 250 gradisilla, kenellä sanotaanko, että maksimilatauksilla, niin sillä pääsee sinne jonkin 6600 jouleen. Ja sitten jos verrataan tuohon 338 Lapua Magnumiin, niin sen kanssa tämä on aika identtinenkin. Eli näillä kevyemmän pään luodeilla niin
niillä mennään ihan rinta rinnan. Ja sitten taas näissä niin raskaammalla luodilla se menee kyllä Lapua Magnumi tämän edelle. Että, ja mitäs sitten muuta? Mitäs muuta tärkeää olisi? Niin, no se ainakin, että tässä nyt voi joku katsoa, että siinä on tuo vaimennenkierre päässä ja holokki päässä, mutta ei siinä ole voidaan peittänyt nuo avotähtäimen reijät tuolla lailla. Eli tässä ei ole kierrettä piipun suulla. Että ei ole suujarrua eikä ole vaimenninta. Että se on minusta näppärämpi tällä lailla käsitellä näin, kun ei siinä ole mitään mölttiä päässä. Painaa tämän kiikarin kanssa jonkun 4 kiloa. On kai kuin 4,1 kiloa. Tämä Leopoldi päällä silloin, niin se oli kevyt kiikari, niin silloin se oli joku, jos en väärin muista, niin 3,8 kiloa. Että kohtuu kevyt, kun ajattelee, että siinä on kiikari ja jalat ja pyssy. No joo, josko sitten taas ammuttaisi. Ne olisi siinä. Ei muuta kuin taululle taas. Ei mikään huippukasa ole, mutta mettästyskäyttöhön niin riittäähän se. Mitä liian olisiko 30 milliä about. Kasan tai läjän koko. Tämä taisi olla tässä ja mä luulen, että mulla on tämä resepti nyt sellainen, millä mä rupean noita hylsyjä täyttelemään, että tarkkuus on riittävä. Kiitos kun katsoit videon ja katsotaan, jos saisi jotakin uutta videota aikaa. Moro!